mikä menee ylös, tulee joskus alas. Pidä hetkistä kiinni, ei palaa enää takas. Ei palaa enää takas. Täällä on niin monta muuttujaa, mutta mikä sua ohjaa? Täällä on niin monta muuttujaa, mutta mikä sua estää? Sä voit olla hyvä, ei tarvi olla paras. Kaikkea mitä sä annat, ei mitata rahas. En hukkaa aikaa, se on ainoa mitä mulla on. Mut joskus mietin sua.